Hyvää työtä ja kiitoksia Jyrki Oikaraiselle. Ja jos mä annan nyt mikrofonin ensimmäisenä professori Putukselle, niin sä voisit kommentoida näkemääsi ja kuulemaasi. No nyt teidän pitäisi muistaa, että minä en ole insinööri ehkä korjausrakentamisen asiantuntija. Minä katson sitä lähinnä työterveyslääkärin silmin ja olen nähnyt tämän videon eilen. Olen käynyt siellä tuota korjaustyömaalla paikan päällä ja tuota, sitten olen saanut nipun näitä mittaustuloksia. Tässä on niin kuin jää aukkoja nyt sitten tähän suullisen kertomuksen ja tämän etenkään ei päästy käymään siellä sanotaan perustuksissa ja pohjarakenteita katsomassa, mutta täällä on nyt yksi näytä, jossa minusta nyt paljastuu se lähde, eli täällä on pikisitely pohjakerroksessa. Tässä lukee näytteenotto vaikka pikeä seinän tunnelin päästä kuvataide H036 varasto, niin täältä löytyy näitä kivihiilijakeita, jotka eivät voi olla polttoöljystä, koska polttoöljyn siinä ei ole siis kivihiilitervaa polttoöljyssä, vaan siellä on näitä korkeammissa pitoisuuksissa, korkeammissa lämpötiloissa haehtuvia ja kiehuvia öljyjakeita. Eli täällä on nämä naftaleeni, antraseeni, fenantreeni, pyreeni, benzpyreeni ja sitten joissakin näytteissä oli benzeeniä. Niin nämä on semmoisia kivihiilijakeita, joita ei esiinny öljytuotteissa, ei kevyessä eikä raskaassa polttoöljyssä, mutta sen sijaan on kreosoottisivellyissä ja on pikisivellyissä ja pikinäyte on sieltä kellarista otettu. Miten laajasti sitä pikisivellyä on, koskeeko se koko rakennusta, niin sitä ei pysty tämän yhden näytteen perusteella päättelemään. Naftaleeni on ainoa, jolle on viranomaisen ohjearvo. Ja sitten tiedetään niin kuin muusta tutkimuksesta, että sekä bentseeni että nämä muut monirengaskivivedet on syöpävaarallisia, että tämä on niin kuin ilman muuta merkittävän ja vakava löydös. Ja ongelmajätteen raja on, mikä pitää siis, jos purkutyössä tulee tätä pikeä vastaan, niin ongelmajätteen raja on 200 mg kilossa. Ja tässä on 7300 mg kilossa, eli tämä ongelmajätteen raja niin kuin ylittyy kyllä ihan selvästi. Sitten on niitä muita. Tätä yritin eilen kysellä isäniltä, että missä on ilmanvaihtokone, onko se pohjakerroksessa vai onko se rakennuksen ylimmässä kerroksessa, onko paikalla ketään jo. Tietään, missä on koulurakennuksen ilmanvaihtokone. Onko se kellarissa? Kellarissa. Siis onko se tuloilmakonehuone vai poisto? Mun mielestä siellä on ne tekniset tilat on siellä alakerrassa, mitä mä itse siellä olen kiertänyt. Mä tietääkö joku tarkemmin. Ja sitten mä jäin tässä miettimään sitä, että kun siellähän menee se joku yhdyskäytävä sinne maan alla, siellä koululla. Voiko sieltä maan alla tulla sitä? Siis mä en tarkalleen tiedä, missä kohtaa se on, mutta mä epäilen, että Pekka saattaa tietää. Siis tämänikäisissä rakennuksissa kivihiilitervan käyttö kosteussivellinä on ollut yleistä. Niitä on niin kuin melkein järjestään tulee vastaan, kun näitä keskikunnan kouluja tarkastelemaan. Niin kuin, totta kai siellä voi olla sitten vielä, jos siellä on joku öljysäiliön vuoto maaperään tapahtunut, niin se on mahdollinen myös, mutta että tämä ei ole mitenkään epätavallinen löydös enempää kuin näiden asbestipitoisten materiaalienkaan käyttö, mutta että tämä niin kuin tässä riskinarvioinnissa pitää niin kuin selvittää se, miten laajasti, onko koko perustukset, kaikki yhdyskäytävät, kaikki maanalaiset maanvastaiset seinät käsitelty tällä kivihiilitervalla tai pikisivellyllä. Se pitää selvittää ja tässä on nyt sitten, minä jotenkin kuvittelin, että ilmanvaihtokonehuone olisi siellä ylhäällä katolla tai ylimmässä kerroksessa, mutta jos se on siellä perustuksessa, niin silloin on tietysti mielenkiintoinen tieto, kun täällä on näitä näytteenottopaikkoja, viemärin tarkastuskaivo hissin kohdalla, porareikä päätyseinän hissin kohdalla, porareikä hissin oikealta puolelta, vanhan seinän ulkopuolelta,
ja portaiden vierestä IV-huoneen konehuoneen hornitilasta oikealta kellarikerros. Tämä siis viittaa todella siihen, että se on kellarissa IV-konehuoneen hornitila vasemmalta kellarikerros. Täällä on erittäin korkeita pitoisuuksia. Ne on ilmanäytteitä, VVOC ja VOC yhdisteitä, niin täällä on niin kuin 1897 000, melkein 100 000 mikrogrammaa kuutiometrissä. Ja nämä kemialliset yhdisteet, mitä täällä on, niin täällä on naftaleenia, bentseeniä, erilaisia yhdistelmiä. Ja nämä siis saastuneet näillä kivihiiliterva- ja hiilivetyjakeilla saastuneet massat pitää kyllä sieltä vaihtaa pois, koska jos se on tuloilmapuolen IV-konehuone, niin sehän leviää sitten nämä vokkiyhdisteet sen ilmanvaihdon mukana koko rakennukseen, koska siellä on tuloilmapuolella suodattimet, mutta ne on hiukkassuodattimet, ne ei poista näitä kemiallisia. Joo, mä kysyin sellaista asiaa, että onko nämä sinun mielestä nämä tähän mennessä tehnyt nämä tutkimukset ja sitten korjaustoimenpiteet niin kuin olleet riittävä? Miten sinä niin kuin ajattelet niin kuin jatkossa esimerkiksi tämä tilanne? Siis niin kuin tuossa esityksessäni sanoin, niin rakennuksen korjaussuunnitelma pitäisi lähteä tämmöisestä kokonaisvaltaisesta arviosta, että mitä kaikkea siellä on korjattavana ja onko se niin kuin, tuleeko se kalliimmaksi kuin uuden rakentaminen. Tämä on se, mistä se päätöksenteko täytyy lähteä. Eikä näillä tiedoilla, mitä tässä nyt on pöydällä ja mitä videolta kuultiin, niin en pysty vastaamaan, onko otettu riittävästi näytteitä ja onko tehty oikeita asioita. Siitä pitäisi olla korjaustava seloste ja tarkemmat tiedot kuin tämä suullinen. Mutta että tämä, että näiden vokkien lähde olisi jokunen tiippa lämmitysöljyä, niin se ei niin kuin kokemukseni mukaan ole oikeastaan mahdollista, koska nämä kivihiilijakeet on siellä niissä tisleissä, jotka eivät ole polttoöljyä. Ja sitten on tämä mikrobiasia, josta nyt ei oikeastaan vielä päästä puhumaankaan, niin näiden näytteiden perusteella, mitä me ollaan käytettävissä, niin täällä on ikkunan ja seinän välinen rive, laskulevy ja no lähinnä tuo ikkunarive, niin siellä on runsaasti homeita ja ohjaimat ylittäviä aktinokokettipitoisuuksia. Ja sitten ullakolla on lämpöeristeissä sekä ohjaimat ylittäviä seressilipitoisuuksia että homeita. Ja kyllä sitä rakennusta pitää korjata ihan sieltä ullakosta kellariin saakka, että ei se pelkän kellarin korjaamisella ei nyt taida onnistua. Se pitäisi ensin niin kuin poistaa ne mikrobikasvustot ja sitten haittaa ne pitoiset materiaalit vaihtaa ja sitten lähteä rakentamaan uutta. Myöskin nämä asbestirakenteet pitää tosiaan kaikki saada sieltä pois. Eikä nyt pysty sanomaan tämä perusteella, että onko tässä kaikki tarvittavaa tieto vielä. Ja nyt kun siellä on sekä asbestia että näitä vokkeja ja mikrobeja, niin on hyvin haasteellista saada lasten altistumisolosuhteet hyväksyttäväksi, kun siellä tehdään sitten korjaustyötä koulunkäynnin aikana. Joo, nyt tuli vastaus siihen. Eli Nilon koululla on korkeapuolen ulkopuolella 2 kappaletta, Opeliksmahassa 1 kappale ja kellarissa 3 pienempää. Ilmanvaihduttuna. Ilmeisesti nämä on siitä kellaritilasta otettu, eli siellä on nyt lähinnä sitten niiden osalta mietittävä, ettei nämä kemialliset jakeet pääse sitten tuloilman kautta leviämään rakennuksen käytössä oleviin tiloihin. Sen verran oli Jyrkin kanssa eilen puhetta tässä, että nyt kun kellarissa on yksi IV-kone ja sen vienestä, IV-konehuoneen vienestä, niin nämä näytteet, nämä arvot, ne on kun porattu reikä, niin otettu se ilman näytä siitä, niin kuin siitä kovareijistä, että ei niin tuodaan huoneen liikasta. Joo, mutta siinä näytteen on jälkeen on lupattu, että kellarit koneesta, tämä on. Joo, nämä on korkeita pitoisuuksia, niin ne on syöpävaarallisia aineita. Kyllä se pitää niin hyvin huolellisesti poistaa ne rakenteet, missä nämä, koska ne tulee sitten rakenteista läpi, sitä ei voi
niin kuin meidän huomilla estää sen, sen leviämistä sitten rakenteessa ylempiin kerroksiin. No onko ne tilat siellä käytössä nyt? Onko oppilaat siellä kotitalousluokissa ja siellä kellarikerroksissa nyt? Sitä en tiedä. On. On. Eli no, riskit käytössä ne tilat on siellä kellarissa. Kuten ne näitte siinä kuvauksessa, että siivoja oli siellä töissä myös. Mitkä ne koko ajan hengittää vielä niitä mukkia? Siis eihän ne näitä pitoisuuksia hengitä, juuri kuulimme, että ne on porareista ihan, mutta että se, se materiaali on, jos siellä on sitä pitisityä käytetty, niin kuin yleensä on näyttävän ikäisissä, niin, niin se on myöskin se, siitä pitisityöstä imeytynyt siihen, siihen sen vieressä olevaan betoniin, mitä haetaan. Niin. Kyllä tarkennusta siihen, että joka koneella niin on oma puolella niin ainakin. Just niin, joo. Eli se, se, jos sieltä nyt jotain, jotain kemiallisia yhdisteitä tulee, tulee ilmanvaihdon mukana, niin se ei sitten ilmeisesti koske koko koulurakennusta. Mutta tämä, tämä se, että siellä on, on aika lailla yläkerroksissa oli sitä, sitä purkualuetta ja pölyä ja otin, otin sieltä valokuvia. Se oli sellainen muoviseinäkin, jossa oli tämmöinen vetokintuilla valmistettu. Ovi, siellä ei ollut alipaineistusta ja se, se muoviovi oli auki. Eli, eli se pölyn torjunta ja korjausalueelta sinne, sinne oli avoin porraskäytävä sitten niihin tiloihin, missä on käytössä olevia luokkia. Eli, eli se on hyvin haasteellista. Näitä on nähty sairaalakohteita ja muita vastaavia, missä, missä yritetään pitää se normaali toiminta ja samanaikaisesti toisaalla tehdään korjauksia, niin, niin siitä yleensä ei seuraa. Kun purkujätet joudutaan siirtämään rakennusmiehet kulkee tavaroidensa ja ylipäänsä ne vaatteineen siinä edestakaisin. Tämä nyt ei ole mikään sairaalakohde, mutta että se on, on vaikeaa toteuttaa niin, että se olosuhde lapsilla olisi hyväksyttävällä tasolla sen korjauksen aikana. Ja tuota, näistä on Sirpa-Rautialan väitöskirjassa on tehty näitä pitoisuusmittauksia, myöskin näiden sulkuseinäkkeiden takana yhden sulkuseinän ja kahden sulkuseinän jälkeen silti ne purkutyöalueen pitoisuudet, jotka on miljoonia itiöitä hometta, niin siellä on 10 000 sitten siellä seinäkkeiden takanakin, vaikka se on alipaineistettu ja osastoitu. Kun purkutyöhön lähdetään, niin se työhenkilö tai, tai se korjausporukka, niin sehän ei voi tietää, mitä sieltä vastaan tulee. Ja sen takia tämän tyyppistä ratkaisua, että koulua käydään tai päiväkoti on käytössä, kun perheisessä huonetilassa tehdään korjauksia, niin se, se maissa kohteessa on johtanut ongelmiin ja oireiden vähenemiseen. Plus se, että irtaimista on siinä sitten vielä, vielä saastu, ja se on aika haasteellinen myöskin siivoihin. Tuossa maanantaina oli kaupunginhallitus tässä kohteessa tutustumassa, niin tuli yläpohja äsken puheeksi, niin sieltä vaihdetaan kaikki lämpöeristys ja myöskin vesikatto uusitaan ensi kesänä, että ajattelin, että tämä on hyvä tuoda tiedoksi. Joo, tässä on nämä kaksi näytettä sieltä ruokatilasta, missä on pohjaudut ylittäviä määrittäviä. Ja sitten tietysti se koko ulkovuoraushan on nyt niin kuin talon ulkoseinät on aika suullisessa kunnossa, että ikkunoiden vaihdon yhteydessä tulee ne riveet ja muut vaihdetuksi, mutta sitten itse se, se ulkoseinä, niin, niin siitä ei ole nyt niin kuin seinävilloista vai onko siellä millään eristeitä välissä, mikä niiden ulkoseinien kunto on, niin se ei, ei tule silmästä näistä otetuista näyttäisiin. Kiitos. Minäkin olin tuolla hallituksen varajäsenä ja silloin maanantaina tutustumassa sinne Nilon kouluun ja tosiaankin huolestutti kovasti, että siellä koulua käydään sen remontin keskellä. Ja ilmeisesti siihen viimeistään hiihtoloman aikaan on tulossa parannusta siihen kakkoskerroksen mennä, että se sitten siellä eristetään paremmin, mutta siihen asti sitten siellä kai opiskelijat ja opettajat käyvät edelleen sen remontin keskellä koulua. Mutta nyt sitten tuli kysymys sielläkin, esitin sen myöskin Oikariselle ja hän sinne jollain tavalla vastasikin, eli tämä kiinteistö, nämä kalusteet, eli mikä on sinun arvioisi siitä, että millä tavalla nämä vanhat kalusteet pitäisi käsitellä, jos oletetaan, että tämä remontti nyt siellä kaikissa luokissa kelvollisesti onnistuu ja niistä tulee kutakuinkin puhtaita tiloja, niin mitä sinne
kannattaa viedä ja millä tavalla käsiteltynä. Siellä ainakin yhdessä luokassa, johon käytiin tutustumassa, oli vanhat rullaverhot, vanhat verhot ja kasanpäin kirjoja, niin kuin tuossa videossakin. Että... No, siitä on olemassa viranomaisohje, eli kannattaa noudattaa niitä hometalkoot.fi-sivuston ja työterveyslaitoksen lopettamaksi siivousohjeiden niitä ihan pilkullensa. Eli tämmöiset kovapintaiset huonekalut pystytään puhdistamaan mekaanisesti mikrokuituliinalla ja tavallisella pesuaineella huolellisesti hangaten ja huuhdellen. Tuollaiset niin tekstiilipintaiset huonekalut, niiden puhdistaminen on aika lailla mahdotonta, samoin kirjojen puhdistaminen on mahdotonta. Verhot ja tämän tyyppiset tekstiilit pystyy pesemään, mitkä kestää korkeita lämpötiloja ja silittämistä, niin ne saadaan kyllä puhtaaksi. Mutta paperitavara, muovitavara ja muu tämmöinen vähäarvoinen irtaimisto, niin niiden puhdistamiseen ei kannata rahaa laittaa. Ne kannattaa käytännössä uusia pulverin, tuolit ja tämän tyyppiset kovapintaiset kalusteet, niin, missä on metallia ja puosia, niin ne saadaan puhtaaksi. Mutta sitten pitää myöskin noudattaa työterveyslaitoksen ja THL:n ohjeita siitä, että ei käytetä biosidejä tämän puhdistuksen yhteydessä. Se tarkoittaa, että ei otsonoida, ei ionisoida, ei käytetä peroksideja, ei kuiva savuikkasitteleviä ja muita näitä niin sanottuja viimaskonsteja, niin ne eivät tapa kaikkia mikrobeja. Jos ne mikrobit kuolee, niin ne kuolleet mikrobit jää siihen irtaimeen. Ja kuolleet mikrobit aiheuttavat terveyshaittoja siihen, kun elävätkin. Eli se ei ole se ratkaisu. Noudatetaan viranomaisten antamia ohjeita, niin sitten ne voi. Hyvä. Joo. Niin, minä sitä tuossa pysähdyin miettimään, kun silloin kun tätä remonttia alettiin suunnitella, siitä tiedotettiin vanhemmille, että ne remontoitavat tilat alipaineistetaan. Ja nyt siis siellä on tilanne, että niitä ei oikeasti ole alipaineistettu. Vaikka on eilen ei ollut. Minä en tiedä, mitä siellä on tapahtunut aikaisemmin, mutta siis se remontti alue siellä kolmannessa kerroksessa oli avoin porraskäytävän kautta sinne.